Tähtitaivas. Nyt. Hei vaan kaikki. Tämä on Ursan Tähtitaivas nyt -podcast, alkaneen kuukauden taivaskatsaus tai kattaus. Mitä taivaalla on tarjota marraskuussa 2019? Mä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström ja taivaallisten juttujen asiantuntijana toimii professori Markku Poutanen. Tässä jaksossa me käydään läpi tietysti kaikki ihan ne normaalit taivaan tapahtumat, ja kuukauden erikoisuutena meillä on nyt Merkuriuksen ylikulku, joka tapahtuu maanantaina 11. marraskuuta. Mennään siihen kohta. Marraskuu, sehän on vuoden pimeimpiä kuukausia. Siinä on pitkä aika ehtiä tapahtua kaikenlaista. Mitä kaikkea yön aikana ehtii tähtitaivaalla tapahtua, Markku? Kyllä siinä melkein on. Puoli vuorokautta menee ennen kuin aurinko nousee taas laskettuaan, ja erityisesti pohjoisessa alkaa olla jo todella melkein kaamoksen tuntua. Että kyllä siinä oikeastaan kaikkea, mitä tuolla taivaalla näkyy ja tapahtuu, niin melkein siihen yöön mahtuu. Ja mitä pitemmällä tuonne joulukuun suuntaan mennään, niin sitä pitempihän se yö on ja sitä enemmän siellä näkyy. Että ainoa tietysti se, että tässä syksyllä pilvet yleensä sitten haittaa, mutta kyllä tässä on ollut näitä jopa lokakuussakin, niin aika hyvin välillä tämmöisiä varsin selkeitä iltoja ja öitä. Ja nimenomaan silloin, kun tässä ei ole vielä kovaa pakkanen ja se yö selkeä, niin se taivas voi olla todella kirkas ja kuulas, ja silloin se läpinäkyvyys on hyvä. Mitä tarkoitat läpinäkyvyydellä? Läpinäkyvyydellä sitä, että tähdet näkyy hyvin, eli ilmakehässä on vähän vesihöyryä, vähän tämmöistä töhkää, ja sen takia se valo tulee hyvin läpi, ja joskus sitten vaikka olisi kuinka kirkasta ja hyvää, niin esimerkiksi saattaa esimerkiksi kesällä tai keväällä, kun on tämmöisiä vähän kosteampia kelejä, niin se vesihöyry sitten häiritsee siinä, että se valo ei tule niin hyvin läpi, mutta sitten kun sattuu tämmöinen kuulas, kirkas syksyyö, ja varsinkin nyt, kun puissa ei ole enää kohta lehtiä, jos maassa ei ole lunta, niin se taivas on todella niin tumma kuin se ikinä vaan voi olla. Ja tähdet näkyy silleen terävänä. No niin, mennään siihen Merkuriukseen ylikulkuun aivan kohta, mutta mitä muuta planeettarintamalla tapahtuu? Siis eikö ole niin, että kaikki planeetat ehtii nyt olla näkyvissä yön aikana? Kyllä, se on tämmöinen oikeastaan aika hauska tilanne, kun tässä koko vuosi vähän valiteltu, että kuinka huono planeettavuosi, ja nyt kun tässä alkaa vuosi loppua, niin yhtäkkiä sitten meillä onkin semmoinen hauska tilanne, että todella jos varamme pidetään ja se pitkä yö käytetään hyväksi, niin kyllä sieltä melkein voi sanoa, että jos vaan olosuhteet antaa myöten, niin kaikki planeetat näkyy siellä. Merkuriuksen ylikulku tietysti, mutta sen jälkeen tulee sen tuossa marraskuun loppupuolella, niin Merkurius näkyy vallan mainiosti siellä marras-joulukuun vaihteessa. Venus alkaa näkyä kivasti iltataivaalla. Mars aamulla näkyvissä, Jupiter ja Saturnus iltataivaalla aika matalalla, mutta sieltä ne löytyy. Ja sitten vielä, jos kiikari ja kaukoputki käytössä, niin Uranus ja Neptunuskin on siellä iltayöstä näkyvissä, että kyllä siinä, jos ahkerana on, niin kaikki löytyy. Eli Venus, joka on siis tosi, tosi kirkas ja huomiota herättävä, usein Ursankin tulee kyselyitä siitä, että mikä nyt on se kirkas piste siellä taivaalla, niin kerro vähän, miten se Venus, missä päin se näkyy, mihin aikaan suunnilleen? Se alkaa tuossa kuun puolivälin paikkeilla puolivälin jälkeen, kun mennään tuonne joulukuun suuntaan, niin se näkyy ihan paremmin hyvin, hyvin matalalla etelä-lounassa, kun tulee hämärää ja pimeää. Ja se on tuolla Skorpionin käärmeenkantajan tähdistön suunnalla, mikä niin kuin tietää se, että se on todella alhaalla. Eli Etelä-Suomesta on parhaat näköalat, näköpaikat tuonne etelän suuntaan. Tietysti sitten, kun mennään Etelä-Eurooppaan, niin näkyyhän se aina paremmin siellä. Näkyvyyttä ihan sinne taivaanrantaan saakka pitää olla, mutta Venus on kyllä niin tavattoman kirkasti, jos sinne vain jotenkin sinne suuntaan näkyy, niin kyllä se ihan varmasti siellä löytyy. Ja sitten vielä tuon Jupiterin löytämiseen, niin tuossa 24. päivä Venus ja Jupiter on aika lähellä toisiaan tuommoisen noin 3 kuun läpimitan päässä toisistaan, joten sieltä jos Venuksen löytää, niin ihan varmasti löytää myös Jupiterin, joka sinällään myös on kirkas. Eli sieltä löytyy tämä kaksikko, ja sitten kun vielä tuossa odottaa pari päivää, 3 päivää enemmän, 28. päivä, niin myös kuun sirppi on lähellä Venusta. Eli siellä on sitten oikeastaan aika kiva tämmöinen kolmikko nähtävissä, jos sinne etelän suuntaan sattuu selkeitä sillä hetkellä olemaan. Venus, Jupiter ja kuun sirppi. Hyvä. Toivottavasti silloin olisi kirkasta. Ne on nimittäin aika hauska näky yhdessä. Kyllä, ja varsinkin se, että kun sekä Venus että Jupiter on kirkkaita,
niin se on todella, se on hyvissä olosuhteissa ja pimeissä olosuhteissa, niin se on todella aika vaikuttava näky. Ja Saturnuskin on muuten tulossa sinne bileisiin mukaan. 29.11. sitten Saturnus on siinä kanssa, tai oikeastaan kuu on lähellä Saturnusta. Joo, se on sinne joko tässä ihan marraskuun alussa tai sitten siellä marraskuun lopussa 29. päivä, niin kuu tulee siihen, että siellä ne kaikki on matalalla etelätaivaalla ja Saturnus sitten pikkasen kauempana Jupiterista ja sillä tavalla, että se, tai ja Venuksesta, että se nyt se kuu on ehkä sitten se paras merkki tässä Saturnuksen löytäminen. Saturnus on sen verran himmeämpi kuin Jupiter, että se ei ole sillä tavalla silmiinpistävä, eikä läheskään niin pistävä, silmiinpistävä kuin Venus. Eli siinä mielessä tietysti Saturnuksen, jos sillä kuu on apuna sen löytämisessä, niin sieltä matalalta taivaalta sen ehkä helpommin sitten havaitsee. Hyvä, siellä voi ottaa tässä ryhmäpotretteja sitten. Mutta mennään nyt tähän paljon puhuttuun Merkuriuksen ylikulkuun. Meillähän on siis tässä nyt muutaman viime vuoden aikana ollut parikin erilaista ylikulkua. Venus kulki auringon eritse 2012, ja se olikin tämmöinen harvinaisempi tapaus. Seuraavan kerran se tapahtuu vasta 2247. Merkurius meni auringon edestä 2016, ja se ei ole ihan niin harvinainen tilanne, mutta on se melko harvinainen kuitenkin. Puhutaan nyt vähän, mistä siis Merkuriuksen ylikulussa nyt oikein on kyse? Kyse on siitä, että Maa, Merkuri ja Aurinko sattuu sitten samalle suoralle. Eli kun näiden planeettojen ratatasot on vähän kallellaan toistensa suhteen, niin me nähdään tämä Merkuri sitten täsmälleen samalla suunnalla kuin Aurinko ainoastaan silloin, kun Merkuri ja Maa on Auringosta nähtynä täsmälleen samassa suunnassa. Ja tämä tapahtuu sitten vain tiettyinä aikoina vuodesta ja vain tiettyinä vuosina sen takia, että juuri sillä hetkellä sitten Maa ja Merkuri sattuu olemaan siinä samassa kohtaa. Eli vaikka joka vuosi sitten tämä tilanne on noin teoriassa olemassa, että me nähdään se sama kohta samaan aikaan, mutta silloin Merkuri ei välttämättä ole siinä välissä. Ja tämä tapahtuu sitten tuommoisen ehkä noin 13 kertaa taitaa olla vuosisadan aikana, eli aina tuommoisen pari kertaa vuosikymmenessä, ja nämä on yleensä sitten sillä tavalla vielä menee pareittain, että se on aina 2-3 vuoden välein on yksi, sen jälkeen saadaan taas sitten odottaa pitempi aika, ja taas tulee tämmöinen pari, eli nyt esimerkiksi se oli 2003 ollut edellisen kerran ja sen jälkeen 2016 ja nyt 2019 ja sitten taas seuraava sitten saadaan odottaa 2032 saakka. Tässä tulee taas pitempi jakso, jos tämän kerran nyt missaa tästä. Niin eli todella nyt siis kannattaa, jos vaan suinkin pilvisyys sallii, niin 2032 vasta seuraava. Eikö tässä ole myös jotain sellaista, että et Merkuriuskin saattaa ikään kuin näkyä meille sitten, tai siis ei näkyä sitä varten, että se on, niin kuin, on joko niin kuin auringon ylä- tai alapuolella, koska se on se ratataso just sillä lailla kallellaan. Kyllä nimenomaan joka kierroksellahan Merkurius on sitten siellä auringon suunnalla, mutta kaikkina muina ajankohtina se on se, juuri sen verran joko sillä auringon yläpuolella tai alapuolella, että se ei maasta nähtynä kulje sitä auringon editse. Eli vähän sama juttu kuin just minkä takia kaikkien täysikuiden aikana ei ole kuumpimennystä, koska välillä se kuu menee maanvarjon yläpuolella tai välillä alapuolella. Kyllä, nimenomaan ihan sama juttu, että siinä ei olla samalla näkösuoralla sitten kaikki. Ja tämä todella tapahtuu joko nyt tässä syksyllä marraskuussa tai sitten toinen aika on tuolla, tämä vastaava ikkuna on sitten toukokuun alkupuolella. Että jos näin ajankohtina Merkuri sattuu siihen kohtaan ratansa, silloin me nähdään tämä ylikulku. Joo, tässä on hauska säännöllisyys. Väännetään vähän rautalangasta, miksi me voidaan nähdä tällaisia ylikulkuja vaan Merkuriuksen ja Venuksen kanssa. Miksi ei nähdä ikinä Jupiterin ylikulkua? Niin, se on ihan sama juttu, että mikä on kuumpimennys, mikä on auringonpimennys. Eli kuumpimennys syntyy silloin, kun Maa on auringon ja kuun välissä. Auringonpimennys syntyy silloin, kun kuu on maan ja auringon välissä. Ja sitten jos aurinko on maan ja kuun välissä, se on maailman loppu. Eli kun näitä ulkoplaneetteja, jotka kiertää kauempana Maasta kuin aurinko, niin ne ei sitten koskaan voi olla maan ja auringon välissä sen takia, että ylikulkuja ei nähdä. Aivan, joo, ja toivotaan, että Jupiter ei tule koskaan maan ja auringon väliin, se olisi hyvin, hyvin huolestuttavaa.
Miten nyt Merkurius on planeettana muutenkin varsin pienikokoinen, se on suunnilleen karkeasti sanoen kuun kokoinen ja se on kauhean kaukana. Mites tätä, tarviiko tähän apuvälineitä, että tämän pystyy näkemään ylipäätään? Joo, ikävä kyllä tämä Merkurius on juuri sen verran pieni, että sitä ei paljain silmin sieltä erota, tai paljain silmin, mutta nimenomaan vaikka silmät täytyy suojata totta kai. Puhutaan tästä kohta, kyllä, miten aurinkoa saa katsoa, mutta tosiaan ilman optisia apuvälineitä, niin se on sen verran pieni, että sitä ei erota sieltä. Ja kyllä se käytännössä vaatii pienen kaukoputken, että sitä pystyy katsomaan. Merkurius on näin pieni, mutta sitten Venus on sen verran isompi, että Venuksen ylikulkua on, pystyy seuraamaan jo ilman optisia apuvälineitä. Eihän sekään mikään iso ole, mutta kuitenkin se on mahdollista, koska Venus on niin paljon isompi, mutta kyllä ikävä kyllä Merkuriusta, niin se jää joko netistä katsottavaksi tai sitten pitää olla kaukoputki, jolla sitä katsoo. Ja mennään niin katsomispaikkoihin kohta vielä lisää. Mä juttelin meillä Jaakko Visurin kanssa, joka on meillä meidän kaukoputkiasiantuntija. Vähän juttelin sen kanssa siitä, että mitäs noi kiikarit. Ja kyllä siis periaatteessa niin kuin tämmöinen seitsemänkertainen suurennos, eli ihan se, että niin kuin hyvin tavalliset, tavanomaiset kiikarit kyllä niin kuin periaatteessa riittää, mutta sitten siihen tarvitaan kuitenkin tällaista niin kuin suojakalvoa, niin että miten sen saa askarreltua niihin kiikareihin kiinni, se on sitten asia erikseen. Se voi olla vähän hankalampaa kuin kaukoputken kanssa, mutta kyllä se siis on mahdollista, mutta täytyy vaan tietää, mitä tekee. Otetaan tähän kohtaan tämmöinen sormenheristelykohta, eli siis aina välillä näkee edelleen tällaisia ohjeita, että voisi jotain laittaa, katsoa vaikka CD-levyn läpi tai jollain hyvin heppoisilla hitsaajan laseilla tai muilla, mutta tässä on nyt siis se, että auringosta tulee tällaista lämpösäteilyä, infrapunasäteilyä, jota ei silmän pohjassa tunnu ollenkaan, mutta se on sen verran järeätä kamaa, eli se aiheuttaa tai voi aiheuttaa vaurioita verkkokalvolle jo muutamassa sekunnissa ihan huomaamatta, eli täytyy todella tietää, mitä tekee, ja nyt sitten Ursan sivuille menemällä sieltä löytyy ohjeita siihen, että miten katsotaan aurinkoa ja sen edessä menevää pientä Merkuriusta turvallisesti, eli kannattaa hakeutua sinne Ursan taivaalla sivuille, siellä löytyy ne ohjeet nätisti ja selvästi. Nyt, että missä tätä voi katsoa, tätä podcastia nauhoittaessa en osaa vielä sanoa, tapahtuuko Kaivopuiston tähtitornilla yhtään mitään. Mä voin sanoa sen, että varmasti ympäri Suomen, siis Helsingin lisäksi myös siis paikalliset tähtiharrastusyhdistykset, jos vaan sää sallii ja ei ole pilvistä, niin erinäisillä torneilla varmasti pyritään sitä ylikulkua katselemaan ja palataan asiaan tästä kaivarin mahdollisesta Merkuriuksen ylikulkunäytöksestä, kun tietää vähän siitä, että miltä se sääennuste näyttää. Mutta nyt jos katsotaan sitä, että missä tämä näkyy ja miten, niin aika matalalla se tämä on näkyvissä. Kyllä, ja sitä matalammalla, mitä pohjoisemmassa mennään, että aika varmaan, että Utsioilla ei tähtiharrastusseurat kyllä järjestä ylikulun katsomista, koska Utsioilla se ei näy. Ja sitten mitä etelämässä tullaan, niin sitä paremmin se näkyy. Toki vaikka mennään Ahvenanmaalle saakka, niin eihän se loppu näy sielläkään, että täytyisi mennä aika paljon tuonne etelämpään ja lännempään, että me nähtäisiin se koko ylikulun loppu, mutta kuitenkin tuo alku tuonne näkyy aika kivasti ja se, että se jää alas, se jää todella siinä muutaman asteen korkeudelle, että jos pistää käden suoraksi ja katsoo kämmenen leveyttä, se on semmoinen vajaa 10 astetta, 5 astetta, riippuu vähän lapion koosta, että kuinka leveä se on, niin siitä saa käsityksen siitä, kun alareunan pistää horisonttiin, niin katsoo, mikä näkyy sitä kämmenen yläpuolelta, niin sen alle se jää. Ja tämä voi tietysti tehdä etukäteen ja katsoa, että missä se ylikulku sitten näkyy, että missä on tämmöinen hyvä paikka ja tehdä se etukäteen, mennä sitten sen ylikulun aikana sinne hyvälle paikalle ja sieltä sitten sitä katsoa kaukoputkella, jos kaukoputki on käytettävissä, muuten sitä oikeastaan kannata yrittääkään. Aivan, ja tämä on sitten aivan auringon laskiessa suunnilleen, riippuu vähän nyt siitä, että missä päin Suomea ollaan,
Aurinko laskee Orovaniemellä vähän 3 jälkeen, Maarianhaminassa 16.20, niin niihin aikoihin sitten aurinko laskee tuonne suunnilleen lounaaseen, eikös? Kyllä joo, se on aika tavalla siellä lounaan suunnalla. Ja tosiaan se, että toinen, millä sitä voi tietysti yrittää havaita, niin on valokuvaamalla. Jos on pitkä telelinssi kamerassa, niin jalustalle ja kuvata sillä, mutta siihen pätee oikeastaan ihan sama asia kuin silmällä katsomiseenkin. Kyllä se kamerakin tarvii, se linssi tarvii sen suojuksen siihen eteen. Se voi olla kennolle kuitenkin vaarallista, jos ihan suojamattomalla linssillä sitä yrittää kuvata. Että sama juttu, mutta se on toinen tapa sitten yrittää havaita sitä. Joo, aivan. Kannattaa nyt sit seurata vähän tuota Ursan etusivua, vaikkapa kun vähän selviää nyt sääennusteet ja muuta, niin koitetaan katsoa sitten, että järjestetäänkö me kaivarissa mitään ja koitetaan vähän selvittää, että missä päin Suomea tätä mahdollisesti yritetään sitten havaita. Niin missä olettekin, niin tiedätte, missä tätä voi sitten katsella. Hyvä. Toivotaan, että 11. päivä marraskuuta on selkeää, että nähdään tämä harvinaisehko ylikulku. Meillä on muutama pienempi meteoriparvi tässä marraskuussa vielä aktiivisena, eikös näin? Joo, siinä on oikeastaan Leonidit ja Tauridit. Ja monet saattaa muistaa tämän Leonidien tuossa vuosituhannen alussa, että tästä on kohta 20 vuotta aikaa, kun oli tämä Leonidien parven tämmöinen oikea ryöpsähdys muutaman vuoden ajan, niin tämän maksimin lähettyvillä nähtiin jopa 1000 tähdenlentoja tunnissa. Normaalisti tällä hetkellä niin tuo maksimin lähellä on ehkä 10 tähän parveen kuuluvaa tähdenlentoa tunnissa. Eli tuo rata, jolla nämä pienet hiukkaset kiertää, niin ne ei ole sinne tasaisesti jakautuneet, vaan siellä on tämmöinen klöntti, minkä läpi sitten maa kulkee aina 33 vuoden välein. Et kun tässä vielä semmoinen reilu 10 vuotta odotellaan, niin taas voi olla tämmöinen Leonidien parven ryöpsähdys sitten parin vuoden aikana, mutta tänä vuonna tosiaan niin tuossa marraskuun 18. päivän tienoilla on se maksimi. Niitä näkyy sitten viikko, toista viikkoa tämän maksimin molemmin puolin, mutta ei siltä mitään ihmeellistä tänä vuonna odotettavissa. Ei mitään tähtisadetta, se olisi muuten varmaan huikea. Näitkö itse sitä vuosituhannen vaihteen? Mä en yhtään muista, minkälaiset sääolot täällä oli silloin. No itse asiassa en. Siellä mä yritin varmaan, yritän muistikuvia palauttaa mieleen, mutta kyllä siellä silloin taas, niin kuin yleensäkin marraskuussa, niitä pilviä on vähän turhankin paljon. Ja sitten ehkä siinä oli jotain muutakin, että en niin kuin sitä maksimiajankohtaa nähnyt, että kyllä se varmaan se olisi ollut todella niin kuin tämmöinen upea näky sitten, kun vertaa niitä, että vaikka on tämmöisiä, niin kuin joulukuussa tulee ne geminidit, niin se on kuitenkin aika pientä verrattuna siihen, mitä tämän Leonidien parven se todella se maksimihetki oli, mutta sanotaan niin, että näin sitä parvea kyllä, mutta en täsmälleen sen maksimia aikana. Ja vielä Leonideista kannattaa sanoa ehkä se, että kuten tähdenlentoparvissa yleensäkin, niin aamuyö on tässäkin sitä parasta havaintoaikaa. Sitten siellä on se radiantti, eli se piste, mistä ne tähdenlennot näyttää tulevan. Se on silleen mukavasti korkeammalla ja maapallo on vielä tietyssä asennossa sillä lailla, että niitä osuu tänne paremmin. Ja Leonidien kanssa oikeastaan sama juttu, mutta Taurideja, joka oli se toinen vielä vähän niukempi parvi, niin sen maksimi on sitten 13. päivän kieppeillä. Kumpaakin näistä vähän kuu häiritsee. Joo, eikä ihan niin vähänkään. Se täysi kuu on siinä pari päivää aikaisemmin ja varsinkin niin kuin aamuyölle kun mennään, niin se kuu näkyy silloin aamuyöllä myös, koska ollaan sen täyden kuun jälkeisessä ajassa. Ja kun se taustataivas on vaaleampi, niin silloin ne kaikki himmeämmät tähdenlennot, niin ne jää joko näkymättömiin tai voisi sanoa niin päin, että se ei ole läheskään niin näyttävää kuin tämmöisessä täysin pimeässä ympäristössä, kun se pieni välähdys siellä taivaalla menee, niin se jotenkin aina sävähdyttää sitten, että se siinä tunnelma menee siinä kuun valossa. Nyt oikein tuli mieleen, että pitäisi katsoa se Leonidien se seuraava megamaksimi sieltä, että ettei vaan kuu tule häiritsemään. No se on, siinä on 2-3 vuotta sitä maksimiaikaa sillä tavalla, että se on niin kuin peräkkäisinä vuosina
ehkä se kaikkein suurin ryöpsähdys on yhtenä vuonna, mutta aika hyvin ja kyllä siinä molemmin puolin, että kyllä siinä toiveessa on, että jonakin niistä vuosista niin kuu ei ole häiritsemässä. Päällystetään kuu sellaisella Vanta Blackillä, että se ei siellä turhaa heijastele. Hei, kuusta vielä. Mitäs on kuukauden kuutapahtumat? No siinä oikeastaan kuu menee kuun vaiheessa, eli marraskuun alussa niin on ensimmäinen neljännes näkyy hyvin, hyvin matalalla tuolla eteläisellä taivaalla. Ja sitten kun tullaan sinne lähemmäs kuun puolta väliä, puolen marraskuun paikkeilla on täysikuu. Eli tuossa 12-13 päivän välisenä yöllä on se täysikuu, mistä juuri valiteltiin, että se rupeaa häiritsemään näitä Leonideja, joka tulee heti sen jälkeen. Ja sitten kun mennään tuonne marraskuun lopulle, niin sitten meillä on sitten uusi kuu siellä ja se jälleen sitten kapea kuun sirppi alkaa näkyä siellä ihan marraskuun lopussa ja siellähän se on sitten sen Venuksen ja Jupiterin lähellä sitten ihan kuun lopussa. Eli tämmöinen on tämä kuun kierto nyt marraskuussa.